huikkaamaan. Siis. Velkommen, tervetuloa tänne minun ihanaan hiniin ruotsalaiseen hyvilään. Ja miten minä pidän tämäni hiininä? No, minäpä kerron. Ja ponkku hyvä, ole erityisen nyt kuulolla. Aivan ensimmäisenä. Ottakaa oikein mukavaa asento kiikkustuolissa. Sitten kupullinen kahvia, jossa on hipasi sukuria ja paljon kremeä. Ja sen jälkeen voit vaikka ojentaa jalat. Tulepa vähän tänne päin. Kiitos. Ja sit se vaan häytyy tahtoa joku muu siivoamaan. Siitä jäi pikkasen. Hyvä. Ja vähän. Oi. Siihen jäi vähän tähän. Siitä. Oi. Juu. Hyvältä näyttää. Ja näin se talo pysyy niin hiininä. Ja ihan omaa selkään. Ei saa tuu.